Timi tässä terve ja se olisi uuden videon vuoro. Ja tänään selvitellään tämän ASG:n valmistaman STI Bitviperin mysteeristä maailmaa. Tästä videosta mä oon aika innostunut monestakin syystä. Ensinnäkin tämä ase, minkälainen tämä on. Mulla on ainakin korkeat odotukset siitä, mutta katsotaan mikä on se totuus. Ja sitten tämän videon loppukevennys ei ole mitään tölkkiammuntaa, vaan mä innostuin tuossa viime vuoden lopulla niin tuosta IDPA-ammunnasta ja Porkkalan ampujissa on ollut muutaman kerran nyt sitä reenaamassa ja tein tänne mökille semmoisen IDPA-stagen, mitä tukee IDPA-ammuntaa, niin katsotaan sitä sitten lopussa, mutta aloitellaan ensin tästä. Tehdään se perinteinen unboxing ja katsotaan vähän triggerpulleja ja painoja ja ammutaan vähän, katsotaan, että minkälaista kasaa ampuu ja lähtönopeuksia, tämmöisiä, niin eiköhän mennä videossa eteenpäin. Eli tämän näköisessä laatikossa tämä laite tulee ja tästä kannesta nyt ei paljon näe mitään tämän niin kuin luvatuista suorituskyvyistä sun muista, mutta täällä päädyssä löytyy sitten kaikki tarvittava tieto tämän aseen toimintaperiaatteesta, lähtönopeuksiin sun muuta. Sitten kun avataan laatikko, niin täältä löytyy tietysti tuo ohjekirja. Sitten löytyy lipas, me voidaan käydä se läpi nyt saman tien, eli CO2-kapseli tulee tonne sisälle ja täältä kun vetää jouse alta pohjalevyn pois ja avaa tuosta ton 6-kulma kannen, niin sinne sisälle sitten 12-grammanen CO2 ja lukitaan kiinni ja sen jälkeen baseplate paikalleen ja täältä kuulat, niin otetaan täältä ja vedetään jousi taakse ja tuosta syötetään kuulat joko käsin tai sitten speedloaderilla riippuen siitä, että minkälaisia mahdollisuutta on käyttää mitäkin. No sitten löytyy tietysti tämä 6-kulma avain, millä toi lippaan pohja saadaan auki, että saadaan se CO2 sinne ja tietysti viimeisenä itse pyssy, eli ton näköinen laitos. Ja me voitaisiin nyt katsoa ihan ensin kuitenkin tämän aseen painon ennen kuin me sen enempää lähdetään triggerpulleja kokeilemaan, niin laitetaan tuosta lipas kiinni, että saadaan se kokonaispaino ja vaaka siihen ja päälle. Katsotaan, että saadaan se nollille. Noin. Ja sitten pyssy tuohon. 1075 grammaa painaa tämä ase tyhjällä lippaalla. No nyt me voitaisiin sitten katsoa nämä triggerpullit, niin otetaan tuosta lipas pois ja viritetään toi vasara. Tässähän on tämmöinen ulkoinen safety myös, että jos ei tämä ole painettuna pohjaan, eli jos ei ole ote pohjassa, niin ei pysty laukaisemaan asetta. Laitetaan lyymani tuosta päälle. Katsotaan, että se menee kiloihin. Nyt on kilot valmis. Ja sitten otetaan tämmönen eriskummallinen ote pyssystä ja ensimmäinen veto. Kilo 249. Otetaan vielä toinen veto. Kilo 147 ja otetaan vielä kolmas veto. Kilo 295, eli semmoista triggerpullia tämä Bitviperi tarvii. Ja nyt otetaan vertailun vuoksi, mulla on tuossa viritettyjä, mutta tyhjiä aseita, niin mulla ensimmäisenä on ASG:n CZ75 SP01 Shadow, niin katsotaan paljon semmonen triggerpulli on. Se on 538 grammaa. Sen jälkeen otetaan Springfield Armorin XD, tämän näköinen laitos. Tässä on sama tämä safety, mikä tuossa Bitviperissa. Katsotaan paljon sen triggerpulli on. Kilo 261. Ja sitten otetaan vielä, tässä on Swiss Armsin 92 malli. Niin katsotaan sen triggerpulli tosta ja kilo 644 grammaa. Ja sitten voitaisiin ihan referenssinä ottaa, mulla on mun oman 9 millin toi Walther PDP tossa tyhjänä, mutta vireessä liipasimen suhteen, niin katsotaan paljonko sen triggerpulli on. 1789. Niin noilla main pyöritään. Me voitaisiin vielä kerran ottaa tämän Bitviperin triggerpulli, jotta ei se totuus unohdu, että mitä me ollaan tässä nyt oikeasti tekemässä ja arvioimassa. Niin tosta, ja se olisi reilun kilon, joo, kilo 227.
Eli näillä mennään seuraavaan osioon. Fiilistelläänpä vielä hetken tätä pyssyä, niin tosiaan oli ASG:n valmistama 6 millin Airsoft-pyssy, tarkempi malli 2011 STI Pit Viper replika, kiinteä kompensaattori piipun päässä, blowback-toiminto, eli joka kerta kun laukaiset aseen, niin liikkuvat käy takana ja syöttää uuden kuulan piippuun. Liipasin on säädettävä, eli täällä on 2 säätöruuvia löytyy, joten nyt kun mitattiin se kilo 200 grammaa vähän reilu, niin sen saa kyllä säädettyä reilusti alle kilon, jos haluaa, mutta mennään nyt tällä tehdassäädöllä, ainakin tämä arvostelu. Sitten löytyy varmistin puolelta niin tuo kahvavarmistin, eli se pitää olla pohjassa, jotta ase laukee. Sitten löytyy vielä ulkoinen varmistin, tuommoinen 19-11 tyyppinen varmistinsysteemi, joka löytyy molemmin puolin. Ja sitten on lippaan vapautin salpa, luistin vapautin salpa. Ja ase on yksitoiminen, eli kun luisti on edessä, niin yksitoimisena ase laukee, mutta kaksitoimisena ei toimi. Eli tämä on ainoastaan yksitoiminen pyssy, eli aina pitää olla vasara takana, jotta saadaan ase laukeamaan. No nyt me voitaisiin seuraavaksi vähän tutkasta tämän sisuskaluja, niin mennään siihen osioon. Käydään vielä semmoinen pikkujuttu läpi, että koska kyseessä on Airsoft-pyssy, niin sieltä löytyy yleensä piipusta tai piipun sisältä semmoinen hoppisäätö, eli se on semmoinen kumi-O-rengas, joka pikkasen osuu siihen kuulaan ja antaa siihen vähän kierrettä ylöspäin, ja sillä saadaan sitten pikkasen suorempi lentorata ja näin päin vähän tarkempi myös. Niin meidän täytyy ensin ottaa yläkerta irti, niin otetaan ensin tuosta toi lipas irti, sen jälkeen käytetään kerran liikkuvat taakse, että saadaan vasara taakse. Ja sitten niin tästä löytyy semmoinen pikkuinen hahlo, johon ton osan pitäisi mennä. Eli tohon ja sitten altapäin työnnetään ylös ja tuolta laitetaan pikkuinen työkaluapu, niin saadaan purettua tämä systeemi. Noin, meillä on ylä- ja alakerta erikseen irrotettu. Eli tuossa toi yläkerta, niin otetaan seuraavaksi tämä ohjurijousi pois täältä. Niin saadaan toi piippu pois tuolta. Näin. Ja nyt meillä on se oikeastaan semmoisissa osissa kuin mitä sen tarvii olla. Ja täältä tosiaan löytyy se hoppikumi täältä piipun sisältä ja sitä säädetään, tossa on tommonen pikkunen rulla, niin siitä sitä säädetään, että joko väännetään ihan nollille, että se ei osu ollenkaan kuulaan, jolloin tietysti riski on, että kun laitetaan ase koteloon, niin kuula valuu piipusta ulos, eli sen verran pitää saada kosketuspintaa, että ainakin osuu siihen kuulaan, kun ase työntää sinne uuden kuulan. Mutta se on vähän semmoinen leikkimisasia, että ensin se säädetään nollille, sen jälkeen se kootaan tämä pyssy, ja sitten kun pyssy on koottu, niin sen jälkeen ammutaan muutama, ja sitten otetaan taas pyssy auki, säädetään vähän hoppipyörää tuolta ja kokeillaan uudestaan, ja sitten kun on semmoinen, että saadaan kompensoitua tähtäin ja hoppi niin, että kasa on pieni ja osumatarkkuus omasta mielestään riittävä, niin siinä vaiheessa on tähtäimen säätö tämmöisessä vehkeessä tehty ja päästään tosi toimiin, niin eiköhän mennä niitä kokeilemaan seuraavaksi. Tein vielä tälle hopille sitten esisäädön, eli tuosta pyörää pyörittämällä niin sain kiristettyä, tuolta varmaan näkyy ylhäältä se hoppikumi, eli tämä ei ole ihan pyöreä tämä reikä enää, niin sen verran laitoin siihen kiristystä, että nyt kuula ei ainakaan mene läpi, vaikka ase olisi kotelossa, ja jonkun verran tarvii kitkaa ennen kuin se sieltä piipusta lähtee, niin me voitaisiin tällä lähteä kokeilemaan, että minkälaista kasaa me saadaan aikaiseksi sitten. Mulla on 9 metristä tällä hetkellä toi taulu, tai se on viritetty 9 metriin, niin katsotaan, että miten meidän käy sen kanssa, että saadaanko me kasaa vai joudutaanko hoppia siirtämään vai tähtäimiä siirtämään, niin se jää nähtäväksi. Ihan kohta nähdään se. Sen verran vielä halusin hifistellä, koska mulla on tää Burellin piippulaaseri, niin laitoin sen tähän pistooliin kiinni ja mä säädin ton avotähtäimen niin, että toi laaseri ja tähtäimet, että ne on niinku samalla linjalla, mutta hieman alempaa menee toi laaseri ja ihan sen takia, koska mä meinaan säätää tuolla hoppikumilla sitten sen kierteen, niin katsotaan miten meidän käy tuossa ulkona. Katsotaan vasta sen tähtäimen säädön jälkeen sitten noi lähtönopeudet.
ei kai tässä sitten muuta kuin katsoa minkälaista kasaa tää heittää näillä säädöillä. Että katsotaan tarviiko hoppia säätää tai tähtäimiä, niin ammutaan nyt muutama tonne tauluun tuelta, niin katsotaan miten meidän käy. Aika kirkas toi kuitu tuolla etutähtäimessä, mutta katsotaan. Kyllähän tää onnistuu. Toinen. Kolmas. Tosi napakka tää blowback. Käyttää kyllä tosi paljon kaasua siihen tää ase. Jännä nähdä mitä se tekee noille lähtönopeuksille sitten, että onko myös kovat lähtönopeudet vai kostautuuko se sitten siinä. Noin. Käydään katsoa miten meidän kävi. Varmistetaan vielä ase, voidaan ottaa vaikka lipas irti. No tää kyllä yllätti positiivisesti. Sanotaanko, että vielä positiivisemmin kuin mitä mä uskalsin edes toivoa. Tässä on niinku kasaleveyttä 40 milliä ja korkeutta 30 milliä 9 metristä. Niin mä luulen kuulkaas, että mä säädän vaan pikkasen windagea, eli vähän sivuttaissäätöä ja mennään näillä sitten eteenpäin. Niin katsotaan nuo lähtönopeudet seuraavaksi. No katsotaanpa seuraavaksi sitten vähän lähtönopeuksia ja meillä olisi tässä ladattu ase, niin eiköhän losotella menemään. Katsotaan minkälaisia lähtönopeuksia tulee. Laukaus 1. Ei vielä ottanut, otetaan toinen. 84 metriä sekunnissa. Seuraava. 84 metriä sekunnissa. Seuraava. 83 metriä sekunnissa. Seuraava. 82 metriä sekunnissa ja otetaan vielä yksi. 83 metriä sekunnissa. Onpa tasainen, tosi tasainen tää lähtönopeus. Mennään eteenpäin. Eli tää on tää ASG:n STI Bitviper-replika. Ja tossa kun ammuttiin noita lähtönopeuksia, niin me saatiin keskimääräinen lähtönopeus oli 83,2 metriä sekunnissa ja tänään ammuttiin 0,28 grammasia noita biokuulia ja sillä saatiin sitten tehoksi 0,97 joulee. Eli vajaa 1 joulen pyssy tää on. Ja valmistaja lupaa, että 100 metriä sekunnissa lähtöä ja 1 joule tehoa. Sitähän ei tiedetä, että millä kuulilla ne on ampunut, mutta niin mun mielestä ollaan kyllä ihan luvatuissa toleransseissa näilläkin, mitä tänään saatiin aikaiseksi. Aseen tarkkuus oli mulle todella positiivinen yllätys. Mä en olisi osannut edes uneksia, että tämmöinen pystyy noinkin pieneen kasaan kuin mitä tämä pystyy. Ja tuossa kun säädin sivuttaissuuntaa pikkasen tuossa takatähtäimellä, niin kasakin saatiin keskelle ja se aika hyvin kyllä ampuu samaan paikkaan, että ennen tätä nyt seuraavaa video-osioon, niin mä oon varmaan ampunut tällaisen 500 kuulaa ja ei ole ollut mitään syöttöhäiriöitä. Ase on toiminut ihan moitteetta. Toki mulla on ollut 3 lipasta. Lipashan on yksi aika tärkeä tekijä aseessa. Yleensä ne rupeaa temppuilee sitten, jos rupeaa temppuilee, mutta tämä on toiminut todella hyvin, todella luotettavasti, että uskallan kyllä suositella, että tämmöiseksi 220 euron pyssyksi, niin ja tietysti täysmetallinen, niin todella hyvä. Mutta se siitä. Mennään katsomaan, mitä me keksitään sitten loppukevennykseksi. Tämän videon loppukevennysosio lähestyy uhkaavasti ja tänään me tutustutaan tuohon IDPA-ammuntaan, eli International Defense Pistol on laji. Ja noin lyhyesti introna, niin itse kiinnostuin lajista tuossa viime vuoden syksyllä ja Porkkalan ampujat ry, niin heillä on oma IDPA-jaos ja se on kyllä todella aktiivinen, että ilman muuta jos PK-seudulla asuu ja laji kiinnostaa, niin ei muuta kuin Porkkalan ampujiin vaan yhteyttä, niin sitä kautta pääsette asiassa eteenpäin. IDPAhan pohjautuu tuosta Practicalista, ei nyt mennä sen enempää noihin sääntöihin. Moni sääntö on sama kuin Practicalissa, varsinkin turvallisuussäännöt, mutta on siellä sitten muutama highlight, mikä poikkeaa oikein huolella. Eli muun muassa se, että asekotelo, lipaskotelot, niin ne pitää olla piilossa jonkun vaatteen alla, eli niitä ei saa näkyä. Ja sama sitten, jos etenee radalla, niin
maalit ammutaan sitä mukaan, kun ne tulee näkyviin, eli ei voi vaan suinpäin rynnitä aukealle ja ampua maalit halutussa järjestyksessä, vaan maalit tuhotaan siinä järjestyksessä, kun mitä ne tulee näkyviin. Semmoisia muutamia pikkupointteja on, mitkä IDPassa on hyvinkin erilaisia Practicaliin verrattuna. Tarvii vähän enemmän strategiaa ja lippaanvaihdoissa pitää olla tarkkana, koska niitä ei saa kylvää ihan miten vaan, että tyhjää lipasta saa jättää maahan, mutta jos siellä on paukkua tai kuulaa, niin se pitää kantaa mukana, eli sitten laittaa taskuun, jos tekee taktisen lippaanvaihdon, mutta jos ase on ammuttu tyhjäksi ja tekee hätälippaanvaihdon, niin toki senhän saa sitten tiputtaa ja laittaa uutta lipasta pesään. Ja mä oon nyt tehnyt tänne mökille niin tommosen yhden IDPaa tukevan stagen, ja niin käydään katsoa vähän, että minkälainen se on, ja mä pyydän jo nyt anteeksi, että se stagen tutustumiskierros, niin sen mä tein vasta sen jälkeen, kun me oltiin jo, minä olin ampunut sen ja se oli videoitu ja mun avovaimo oli ampunut sen ja ammuttiin varmaan sen 200 kuulaa ennen kuin mä muistin, että ai niin, että stagekuvaus, niin sen takia siinä on paikkatarroja täynnä noi maalit. Mutta mennään vähän tutustumaan, minkälaista hommaa se IDPA on sitten tämmöisenä niin kuin mökkiharjoitteena, niin katsotaan se. Katsotaan vielä nopeasti tätä IDPA-taulua ennen kuin lähdetään tuonne stagekuvaukseen. Eli tässä on standardin mukainen IDPA-taulu, mitä tänäänkin ammutaan, ja osuma-alueet on tikattu tuonne pahviin. Ja IDPAhan ammutaan niin, että pitää aina pyrkiä saamaan, siellä on 2 0 penalttisekuntialuetta. Eli IDPassa menee niin, että jos osut minne pyydetään keskelle, joko ylös tai alas, niin 0 sekuntia lisätään sinne sun loppuaikaan, mutta sitten on näitä sakkoalueita, eli jos menee vähän ulkopuolelle, täällä on 1 sekunnin, lisäsekunnin alue, ja sitten on 3, ja sitten jos et osu tauluun ollenkaan, niin sitten se on 5 sekuntia lisää per laukaus, per taulu, joka menee viereen. Et jos on tuommoinen 5 taulunkin lyhyt skenaario, niin äkkiä kerää kyllä toistakymmentä pistettä sakkoa, jos vähän kiirehtii, niin kannattaa ehkä enemmän satsata tuohon tarkkuuteen kuin nopeuteen, niin se kuitenkin siinä lopussa sitten palkitsee. Ja tänään kun ammutaan tuolla Pitviperilla, niin jos se olisi oikea pyssy ja ammuttaisiin oikeaa IDPaa, niin se divisiona, missä sillä ammutaan, niin siinä on lipaskapasiteetti rajattuna 10 patruunaan per lipas, niin se tarkoittaa käytännössä sitä, että vähänkin pitempi stagenin lippaanvaihtoja joutuu tekemään, ja mä teen tänään ihan vain harjoitusmielessä tuolla 1 lippaanvaihdon. No sitten vielä näistä tauluista niin löytyy myös näitä non-triittejä, eli ne voi olla osittain silleen, että ne peittää näitä varsinaisia tauluja, ja riippuen sitten stagekuvauksesta, että mihin pyydetään ampua ja kuinka monta, niin menee vähän pienemmäksi sitten alueet, ettei näihin ammuta, ja näistä saa sitten myös sakkoa, jos näihin tulee osuma, niin tarkkana kannattaa olla. Siinä mielessä otetaan vielä nopeasti toi Practicaliin verrattuna, niin Practicalissa ammutaan taas pisteitä, että saa, riippuen siitä millä divisioonalla tai missä divisioonassa ampuu, niin eri pistemäärät, ja se sitten jaetaan loppuajalla ja saadaan karkeasti sanottuna siitä sitten toi osumakerro, ja se sitten ilmoittaa sun tason. Mutta IDPA on siinä mielessä erilainen, että siinä aina lisätään sekunteja sinne loppupäähän, ja se sitten ilmoittaa sun tason siinä mielessä, että ammattilaiset voi sitten korjata kommenteissa, että jos meni paljonkin pieleen, mutta nyt mennään siihen stagekuvaukseen. Tein tuossa tuommoisen nopean stagen, mitä voi niinku harjoitella, eli tuossa eka rikelin ja samalla lähtö. Ja kello kun piippaa tonne tauluun, 2 keskelle kehoa edetään. Seuraava taulu kun näkee 2 kehoon. Sitten löytyy 2 taulua, jos on non-treat välissä, niin oikeanpuolimmaiseen 2 keskelle ja vasuriini 1 keskelle ja 1 ylös. Edetään kohti viimeistä taulua. Tässä mä tuun tekemään taktisen lippaanvaihdon, koska mulla on vielä kuulia lippassa, niin niitä ei saa kylvää pitkin maita, vaan ne pitää kantaa mukana. Ja tuonne viimeiseen tauluun niin 2 kehoon ja 1 päähän, ja se päähän ammuttu samalla pysäyttää kellon, koska mä laitoin tänne taakse ton stoppilevyn, mikä on yhteydessä kelloon. Eli siihen kun tulee osuma, niin silloin se sammuttaa kello ja nähdään mikä on meidän loppuaika. Eli eiköhän mennä kokeilemaan.
Käydäänpä sitten katsoa, minkälaiset penalttipisteet saatiin. Mä ammun yhden harjoituskierroksen ennen tätä varsinaista, mutta täällä on nollat. Toinen taulu, nollat. Kolmas taulu, nollat. Neljäs taulu, nollat. Ja viimeinen taulu. Tässä oli se lippaanvaihto taktinen. Ja täällä on nollat. Tämmöiset. Mennään pöydän ääreen. Semmonen harjoite saatiin aikaa mökillä. Nyt me voitaisiin vielä käydä katsoa 2 harjoitetta, stageharjoitetta, mitä tehtiin Porkkalan ampujien kanssa tuossa viime talvena. Ja valitettavasti äänenlaatu on todella heikko, koska mä otin, no toinen on kuvattu kännykällä mun suoritus ja toisen suorituksen on itse kuvannut tuolla GoProlla ja se taisi olla otsassa se kamera, niin valitettavasti äänet on heikkoja, mutta näette, että minkä näköinen tommonen harjoite voi olla sitten ruutiaseella, niin eiköhän mennä katsomaan. 2 peräkkäin. Next unit. Load and make ready. Are you ready? Stand by. Slide forward, full trigger, holster. Eyes and ears. Load and make ready. Ready? Ready. Stand by. No tästä videosta tuli sitten tällainen. Jos tykkäsitte, niin laittakaa peukkua ja jos haluatte jatkossakin vastaavanlaista informaatiota, niin pistäkää kanava tilaukseen. Sillä se lähtee. Seuraavista videoista niin tulee oikeastaan 2 videoa ja ne julkaistaan todella lähekkäin toisiaan. Ja toinen video käsittelee kiikaritähtäimen valintaa ilmakiväärin. Eli jos haluaa ilmakiväärisen laittaa kiikaritähtäimen, niin mitä kannattaa ottaa huomioon ja minkä kokoista kiikari kannattaa laittaa. Vähän suurennoksia ja linssikokoja ja tarviiko olla parallaksisäätöä vai ei ja näin edespäin. Ja toinen video käsittelee sitten Umarexin ihan brand new just tullut markkinoille niin teräasekeskukseen, niin Umarexin Glock 17 Gen 5 MOS-malli, eli punapistevalmiudella oleva malli, joka ampuu 4,5 millin teräskuulaa. Se on 2-toiminen ilmapistooli. Ja erikoistahan siinä on se, että siihen tulee 4 adapterilevyä mukana ja sen pitäisi olla aidon MOS toi sovite. Eli katsotaan minkälainen se on. Mä saan sen itse käsiini vasta ensi viikolla, niin en pysty sitä tässä nyt edes pikanäyttämään, mutta odotellaan innolla, että minkälainen se on. Niin niitä videoita odotellessa. Se on moro!